No niin, morjesta. Se on torstai-ilta ja huomenna olisi juhannus. Ajattelin tässä vielä kuitenkin laittaa yhden videon tässä tekoon. Ja sain tänään hyvää materiaalia tuolta yhdeltä asennukselta. Ja sieltä Torvelaisen Petrille vaan terveisiä. Tuli hienoa materiaalia. Päästään tekemään asennuksesta video. Asennushan on niinku se, mitä meillä niin kuin tehdään kaikkea eniten, että se on kaiken ydin ja hieno päässä siitäkin tänne kanavalle jotain videonpätkää tekemään. Kyseessä ilmavesilämpöpumpun asennus ja käydään ihan nopeasti läpi, että mitä kaikkea siihen liittyy. Ja tietenkin projektihan lähtee siitä aina, että laitatte meikäläiselle vaikka viestiä, niin katsotaan sopivat laitteet ja mitoitetaan meteliä niin siitä lähdetään eteenpäin. Mutta tosiaan sitten kun päästään sinne asennusvaiheeseen, niin siinähän on useampi vaihe ja ajattelin käydä tässä nyt kahdella videolla. Ensiksi käydään tietyt vaiheet läpi ja sitten mä teen vielä toisen videon seuraavalla kerralla, missä käydään sitten asennus loppuun asti. Ja tästä se lähtee, ei muuta kuin lähdetään katsoa, miltä asennus näyttää. Yleensähän ilmavesilämpöpumppu asennetaan esimerkiksi sähkö- tai öljylämmityksen tilalle. Ja ensiksi pitäisi saada niin kuin olemassa oleva öljykattila sieltä pois. Ja se tietenkin puretaan sieltä, monesti joudutaan käyttämään siinä vaikka ulkopuolista purkajaa ja puretaan se ja rälläköjään sieltä monesti joutuu palasiksi laittamaan sen ja sieltä otetaan öljykattila ensiksi pois tai puukattila tai sähkökattila. Sitten yleensä purkamisen jälkeen tulee tontille rahtina laitteet. Ne tulee yleensä suoraan tehtaalta tästä jostakin tukusta tai jakelukeskuksesta ja siinä yleensä kuorma-autolla kuullaan tai sitten asentaja voi myös tuonne paikan päälle. Ja siinä on ihan hyvä olla kunnon vehkeet, millä niitä siirrellään, että ne on kuitenkin painavia paikkeita. Siinä on sisäyksikkö, näkyy oleva ulkoyksikkö. Kumpikin on tullut samalla kertaa ja Lämpöykköseltä, terve! Tultiin asentamaan lämpöpumppua. Ja yleensä tehdään yhdellä asentajalla tai kahdella asentajalla, riippuu vähän kohteesta. Kahdella asentajalla saadaan tietenkin nopeammin tehtyä ja ei tarvi niin pitkään olla siellä vesikatkosta, esimerkiksi lämpimän veden katkosta. Ja siinä tuodaan sitten jo ulkoyksikkö siirrellään oikealle paikalle ja sekään ei ole mikään niinku ihan pikku juttu siirrellä tuo ulkoyksikkö, että helpommin menee kahdella miehellä. Ja sit lähdetään tietenkin puretaan paketista ja lähdetään nostamaan ulkoyksikkö paikalle ja tässä on vedetty jo putkitukset sinne valmiiksi, kylmäaineputkitukset ja sähköjohot ja ohjaimet, millä ohjataan sitten, ohjaus kulkee niin kuin sisä- ja ulkoyksikön välillä. Kahdella miehellä nostetaan ja tuossa on hyvä olla tuommoinen maatilinen alla, mihin se laitetaan. Sitten oikeastaan seuraavalla kerralla lähdetään katsoa, että miten toi sisäyksikön asennus. Ei muuta kuin kiitoksia ajasta ja ei muuta kuin hyvää juhannusta. Sulla saattaa olla jo juhannus vietettykin, mutta jos katsot videon tässä juhannuksen kieppeli, niin ei muuta kuin hyvää juhannusta. Ja seuraavaan jaksoon. Seuraavalla kerralla katsotaan sitten asennus loppuun asti. Ei muuta kuin pysy kanavalla ja pistähän kanavatilaukseen.